Ei me edes pankkikorttia tänne. Nyt ottaa kans. Tervetuloa ekan kerran kyytiin, kun on uudet alustaosat asennettuna. Me vasta oikeastaan eka testilenkki ajetaan tämän auton kanssa. Toi sen verran ajoin, että kävin tankkaan ja kiersin korttelin. Nyt mennään ekaa kertaa oikeasti testaamaan. Kohta mennään moottoritielle. Siellä on kokoontuminen, VSN sen kokoontuminen paimi, jos me koitetaan päästä sinne. Auto tuntuisi toimiva. Aika jäykkä tää on. Sen verran vähän ulosjoustoa, että jos ajaa hitaasti korokkeesta yli ja ei ole lukkoperää, niin auto jää siihen, koska pyörä ei vedä. Mutta sen mä jo opin, että korokkeesta pitää mennä vauhdilla yli. Mutta ensivaikutelma jees. Aika vähän raapii mikä, jarrut toimii. Kaikki epätasaisuudet ja muut välittyy kyllä tosi hyvin koriin. Et se on nyt ihan selvää, että alusta aika paljon jäykempi kuin ennen. Nyt se hiljeni taas. Ne laakereitten pölysuojakupit, ne meni vähän muodottomaksi, kun mä ne asensin. Se saattaa olla sekin. Jaahas, ollaan melkein perillä. Paimi on ylämäki ja auto on tuonut meitä ainakin tänne asti. Et jos tää nyt tähän hyytyy, eikä päästä kokoontumiseen, niin sit on jo tosi huono tuuri. Meillä oli enää kilometri matkaa. Sit oltais kohteessa. Ja nyt näyttää vahvasti siltä, että perille päästään. Poistumisramppi alkaa just tästä nyt. Ei jäänyt pohjaan. Ei. Täytyy vielä herkistellä niitä satulla, niin voisi ostaa uudet huolto-osat. Niin joo. Ne paranisi siitä vielä.
tää porukka ainakin. Joo. Kyllä. Misähän sprinteri on? Tuolla. Hello. En mä oikein tiedä, miten se olisi mahdollista. Joo. Se on siinä. Se on siinä. Hyvä. Jossain Virittäjissä oli joskus joku tuli semmoisia, niin se just meinas mennä jostain puskeja. Tää on kyllä hieno. Auto minun makuuni. Mun mielestä ne on hienot vanteet. Musta ne sopii siihen. Volvomainen soundi. Aika hyvä biisi soi tuo. Mikä biisi tää on? En mä tiedä. Ei ehkä täällä tänään. Rinnakulla toimiva konsepti, kunnes neuvos mäntä summa niin kuin sulla konventti. Aina kun mä tuun kameraan katsoin, niin naiset laittaa vaatteet. Yksi metto, kaksi keinu, ja mä tiedän. En mä tiedä, tavallaan homma meni ihan jees. Mä en siis aamu tiennyt, että tänään on meeting ja nyt mä olen omalla autolla siellä paikalla. Ja täällä on porukka ihan saakelisti ja aurinko paistaa, niin en mä tiedä. Ehkä tän pitikin mennä näin. Ja auto toimii vieläkin. Harvoin näkee enää naisiistia. Näin orkkista S14. On hieno. On hieno. Hieno. Coupe Monteo. No niin, 60 kilsaa ajettu ja letkas mennään kohti seuraava pysähdyspaikkaa. Ja tällaisia vanhoja, vähän kuluneita maanteita vedellä, missä on vähän paikkauksia. Paikkaukset tuntuu kyllä hyvin alusta, mutta mitään sellaista älyttävää, että renkaat ei kauheasti vapise, auto ei ihan älyttömästi vetele mihinkään. Ja kaikki nyt tuntuisi pääsääntöisesti toimiva aika hyvin. Pientä kahnausta silloin tällöin, jos on oikein jyrkkä kallistus tai muuta vastaavaa. Mutta on mulla aika paljon pahemminkin raapivia autoja menneisyydessä ollut. Ja täytyy muistaa, että tätä ei ole kuitenkaan yhtään vielä säädetty. Ennen kuin lähdettiin ajaa, niin sentin nostin keulaa. Se on aika ainut. Siinä oli autobongari, piti morjestella. Se on ainut, mitä säätöä tehtiin ennen kuin lähdettiin ajeleen, niin ei kai sitä voi olla kuin tyytyväinen tässä vaiheessa. Ja Kalle seuraa meitä tölkillä. Ihan hyvä fiilis. Tässä on nyt kuukauden sisään elvytetty kaksi pitkää seissyt. No, tää nyt ei seissy edelliset kaksi kuukautta tullut liikenteessä, mutta sitä ennen seissy useamman vuoden. Ja tölkki on seissy myöskin useamman vuoden. Ja nyt molemmat liikkuu ja ollaan täällä kokoontumisessa. Niin asiat on oikein hyvin. Ja nythän meillä on ajelles hyvä aika muistella, mitä kaikkea tähän autoon on nyt tehty. Tosiaan alusta on päivitetty aika perinpohji sisältäen taka-akselin irrotuksen,
kiinnityspisteiden vahvistamisen raseosan vahvikelevyillä. Sitä on hankittu kutoskoneisen taka-akseli, missä on levyjarrut. Se on hiekkapuhallettu ja maalattu. Fullest Race Parts toimitti meille keltaiset Strongflexi uretaanipuslat. Eli apurunko ja takakynkät on Strongflexin uretaanipuslilla kiinni vahvistetuissa kiinnityspisteissä. Sitten on vähän upgradeattu jarruja. Siellä on takana E46 jäähdytetyt levyt ja satulat. Satulat on muistaakseni aika standardi E46 isompaa kamaa. 293mm jarrulevy ja 19mm paksu. Ja siellä on nyt sitten muistaakseni Zimmermanin reitetty levy. Ja mulla on yleensä ollut tapana, kun tällaisia paketteja ajetaan ennäs sisään, niin mä ostasin ensin halpaa kamaa. Siellä on jotkut halvat jarrupalat. Katsotaan sitten jossain vaiheessa jotkut päivitetyt sinne. Ja etupäässä, sieltä ei ollut etuakseli pois, mutta siellä on tosiaan se 335 iso jarrusatula ja AMG Mersun 350mm levy. Sinne mä ihan kylmän rauhallisesti laitoin ne purkaamon palat takaisin. Ajoin epäkesko hiomakoneella 60 paperin ne pinnat suoraksi. Sama homma kuin takanakin. Ens vähän testaillaan ja tunnustellaan. Katsotaan sit mitä sinne laitetaan. Samaten jarruletkuina on nyt ihan perus motonettikamaa. Kumiletkut ja sinnekin punosletkut sit kun saadaan tää oikeasti toimii tää setti. Ja lupaavalta vaikuttais. Muutamia jarruputkin jouduttiin uusimaan, koska niistä meni päät poikki, kun niitä irroteltiin. Ja sitten se, mikä nyt ehkä tärkein muutos, että täällä on NER-merkkinen täys coilover-setti. 14-kilonen takajousi muistaakseni ja 10 edessä. Ja niin kuin ehkä videollakin saattoi jo näkyä, että luosiosto ei ihan kauheasti ole. Että tässä on aika race-meininki nyt. Jyrinä kuuluu hyttiin, mutta tää on silti ihan inhimillinen vielä. Mutta aika perinpohjainen alustapäivitys siis on tehty. Perä on edelleen samaa orkkiskamaa, että niitä lähdetään sitten päivittämään jossain vaiheessa, kun tekniikkaa päivitellään. Mutta nyt ajellaan tätä alustaa sisään ja tunnustellaan ja fiilistellään ja nautiskellaan ja niin edespäin. Ja hyvältä tuntuu. Niin kuin moni on nyt ihmetellyt, että miksi tää vaan esitellään osia, miksei mitään laiteta auton kiinni, niin nyt on kaikki laitettu tähän auton kiinni ja nyt tällä autolla ollaan jo ajamassa. Tässä oli alun perinkin ajatus se, että valmistellaan kaikki hyvin ja sitten kun kaikki on hankittu, sit vaan all in ja homma kerralla kuntoon. Ja tää oli nyt ehkä pari viikkoa vähän reipasta auto pois ajosta. Ja nyt tää liikkuu taas. Et sellaista meininkiä. Tää vaikuttaa tosi hyvältä. Ei muuta kuin jatketaan ajamista. Ja tosiaan tässä kohtaa täytyy kiittää yhteistyökumppaneita. Jotain tossa ehkä jo mainitsinkin, mutta silloin kun rupee höpöttää, niin saattaa välillä asia unohtaa, niin käydään nyt kaikki läpi. Et tosiaan Strongflexin puslat tuli Fullest Race Partsilta. Kiitos niistä. Ja etu- ja takajarrulevyt ja etunavat. Niin, mikä unohtui mainita, pulttijako on muuttunut 5x112. Vanteena on Ots Ultraleggerat 8x18. Ja kumeina Michelinin Pilot Sport 4 muistaakseni 225-40-18 koossa. Ja nyt voitais käydä läpi niitä yhteistyökumppaneita ja keneltä kaikilta on tullut osia. Tosiaan Fullest Race Partsilla on tullut puslat, jarrulevyt, jarruosat, navat on tullut Kaarinan varaosasta. Etusatulat tuli BMW purkuosat Liato. Mitäs muuta me ollaan tähän autoon laitettu? Vanteet saatiin lahjoituksena. Ne oli vähän sellaiset ylijäämävanteet, niin saatiin tuolta Turun autohuollosta Salvumiehen kadulta. Ja hän myöskin väänsi nämä meidän miseliinit niihin kumeihin, ei kun vanteisiin päälle sen jälkeen, kun ne vanteet oli rempattu. Mitkä sitten taas tuli meidän tallin Juusolta, nämä renkaat. Ja olisikohan siinä hyvin pitkälti nyt kaikki, mitä on päivitetty. No tosiaan ne vahvikelevyt hitsattiin sinne pohjaan, ne tuli raseosa.fi. Ja suuri kiitos kaikille yhteistyökumppaneille. Tää auto ei tällä hetkellä liikkuisi ilman teitä. Ja nyt kun
olette lähtenyt mukaan tähän projektiin, niin se on mahdollistanut sen, että päästään ennätysajassa ehkä päivittää sitä tekniikkaa jossain vaiheessa. Mut nyt ajetaan ja nautitaan. 85 kilsaa takana. NER-alusta tuntuu toimiva aika maukkaasti. Ei ole mitään säätöjä tehty vielä. Eli jäykkyys- ja esijännityssäädöt on täysin kokeilematta. Siellä on ne, korkeus ollaan katsottu kohdilleen, mutta siellä on ne säädöt, mitä sieltä tehtaalta sattuu olemaan. Eli ei hajuakaan mitään. Eiköhän niitäkin päästä vielä kokeilemaan niitä säätöjä. Mites me handlataan hidastettuissa? Ai se hyvin menee, mennään vauhtia nyt. Ettei jäädä kiinni. Päällepäin meni ainakin hyvin, onpas ryppynä jokkis. Ei se raapinut hyvin. Ei. Hienosti meni. Jahas, täällä on joku pysäytetty. Täällä onkin reilusti poliiseja nyt. Toivottavasti pojat ei ole ajanut liian kovaa, vaikka pojille liian matala auto. Hei, nyt mä tiedän mikä oli ongelma. Silloin rekisterikilpi tuulilla, sillä se on oikeasti aika paha juttu. Siitä saa, ei välttämättä selvi huomautuksella. Sen takia mä laitan aina kilvet paikalle. Siinä ei selityksen auto. Pitäis mun haastatella näitä jätkiä? Ai me mennään tänne. Eikä, mennäänkö? Mennään me tänne, mennään. Ei, eikä mennä. Ei mennä. Mitä te seikkailette? Ai saakeli, aina, kyllä mä aina hyvällä tuulella tuolta. 9.11 sen näkee. Joo. Taas tuli se hitsatun kotelohan jo, koska se loppuu. Täytyy varmaan vetää kotelosuoja niihin koteloihin. Mä tuskin tää auton, että enää palaakaan mistään. Niin. Siitä on viikko, kun niitä on hitsailtu. Eli ei joku kahna jossain oikein. Kyllä tää on semmonen niinku palaneen maalin ja pellihaju. Joo. Ihan semmonen, kun tulee, kun auto on hitsattu. Aika paljon E3 putosia, täytyy sanoa. Monta näkyy. Tuo näkyy. Sprinter. Missä? Tuo. Eteessä. Vähän oikein. Okei. Okay. Tuo rekkaparkki. Tuolla. Näköjään. Tuolla. Nyt mäkin näin. Mä ajattelin, katsoin ensin tuota toista pakua. Joo. Kuinkahan mulla muistii vielä? Mennään täältä. Mennään täältä. Sieltähän pojat tuleekin jo. Hymyilkää herrasmiehet. Te ootte kameras. Häh? Te ootte kameras. Ei se haittaa. Hyvä. Tonne vai? Tähän poikittaa. Tässä on meidän vaihto. Siis se sitto. Sitten tarvitsis päästä vielä pois. Vaan täällä alkaa kohta. Täällähän alkaa. Miksi mun pitää olla just silloin rampis, kun täällähän tuli just tällä sekunnilla sisäajo täyteen. Aha. En mä tiedä, ei ollenkaan hassumpaa. Auto ajos ja vähän välipalaa. Good.